Me ollaan autettu yli 2500 B2B-yritystä löytämään uusia asiakkaita sähköpostin avulla ja autettiin just Höyrymediaa tuplaamaan niiden liiketoiminta 90 päivän aikana toteuttamalla hyvin suunniteltu email-kampanja. Ja nyt mä näytän, miten 132 000 euron myynti tehtiin, eli käyn tämän koko kampanjan suunnittelun ja toteuttamisen ja tietysti myös tulokset ihan vaihe vaiheelta läpi. Käytännössä tuun käymään läpi, miten me muodostettiin kohderyhmä, kuinka luotiin toimivat viestit, miten nämä kampanjat sitten oikein saatiin käyntiin ja totta kai lopuksi, että minkälaisia tuloksia näistä saatiin. Ja lähdetään liikkeelle siitä kohderyhmästä. Eli kaikkein oleellisintahan heti ymmärtää, että no millainen organisaatio ja kuka on se henkilö, joka tämmöiset asiat ostaa. Eli kun palvelu, mitä Höyrymedia tuottaa, on TikTok-videoita, niin tarkoittaa sitä, että ihan kaikkein pienimmillä toimijoilla ei todennäköisesti ole riittävää markkinointibudjettia, että ne vois tätä palvelua ostaa. Sen takia me rajattiin se liikevaihdon alaraja 1 miljoonaa euroa. No, tiedetään, että TikTokissa toimii parhaiten B2C-puoli, eli otettiin mukaan kuluttajille myyviä yrityksiä. Miten me saatiin tämä kohderyhmälista tehtyä, niin meillä on käytössä semmoinen teknologia kuin Vainu, tämä on Suomen johtava yritystietokanta, otettiin sieltä Consumer Goods, Custom Industry ja yli 1 miljoonan vaihtavat yritykset. No meillä kävi silleen kivasti, että me löydettiin sieltä suoraan sopivia yrityksiä 664 kappaletta, mikä antoi meille tosi hyvän pohjan tähän kampanjaan. Sen jälkeen me karsittiin pois sellaiset toimijat, joihin on jo keskustelu käynnissä tai jotka ei jostain muusta syystä ollut sitten fittejä Höyrymedialle, ja lopulta meille jäi 539 yhtiöä jäljelle. No, yrityslista kun oli valmiina, niin sen jälkeen me tarvittiin tietysti oikeat päättäjät ja heille yhteystiedot. Meillä on olemassa oma päättäjätietokanta, joka on ainakin toistaiseksi vielä Suomen kattavin, ja sieltä mietittiin, että ketä nämä potentiaaliset päättäjät tässä keississä olisi, niin ne olisi tietysti markkinoinnin päättäjiä. Nämä TikTok-videot ehdottomasti kuuluu markkinoinnin osastolle. Ja niitähän meillä löytyikin tuolta kannasta jo valmiiksi tosi hyvin. Meidän tavoitteena oli löytää 1-3 potentiaalista päättäjää per yritys. Tittelit, mitä haettiin, oli tämmöisiä kuin markkinointijohtaja, markkinointipäällikkö, viestintäjohtaja, viestintäpäällikkö. Tietenkin pienemmän yrityksessä myös toimitusjohtaja, aika relevantti. No, tarvittaessa etsittiin sitten tietysti vielä manuaalisesti puutteelliseksi jääneet yhteystiedot täydentämään kantaa, ja lopulta päädyttiin siihen, että meillä oli 539 yrityksestä yhteensä 892 päättäjää. No sen jälkeen lähdettiin sitten kirjoittamaan niitä viestejä ja sisältöjä, ja datahan meille kertoi sen, että Suomessa keskimäärin tämmöinen 3 viestin mittainen kampanja on aika toimivaksi todettu. On myös todettu, että lähetysvälit noin 2-4 päivää näiden viestien välillä on aika toimivat. Ja tässä nyt näette tämän ensimmäisen viestin, niin oleellista on heti huomata, että tämä ei ole missään tapauksessa uutiskirje, vaan tämä on myyjän henkilökohtainen lähestyminen. Oleellista on, että se viesti on lyhyt ja ytimekäs, se menee suoraan asiaan ja se tuo tälle vastaanottajalle arvoa. Näissä on oleellista, että nämä on henkilökohtaisella sävyllä kirjoitettuja, niiden täytyy olla lähettäjänsä näköisiä. Eli nyt tämä Höyrymedian keissi on tässä tosi hyvä esimerkki, koska tämä on 3 nuoren kaiffarin perustama yhtiö, ja heille soveltuva tone of voice on tämmöinen varsin nuorekas ja paikoin jopa niin kuin puhekielinen. Ja se kuvastaa hyvin sitä, että millaisia tyyppejä heillä on ja millaisia tyyppejä he on ja minkälainen energia heillä on. Ja no sitten sen lisäksi, että meillä on tämä 1 versio, niin me tehtiin tästä ykkösviestistä myös toinen versio. Ja sen takia, että voidaan testata niitä vähän rinnakkain, katsottiin kumpi toimi paremmin ja sitten jatkettiin tietysti sillä. Eli tämmöinen perinteinen AB-testaus. Ja sen lisäksi, että testattiin näitä 2 sisältöä rinnakkain, niin testattiin sitten myös muutamia eri otsikoita sen takia, että se nyt vaan on järkevää ja toimivaksi todettua, että niitä kannattaa välillä vähän kokeilla. No sitten päästään tähän toiseen viestiin. Niin idea on se, että palataan asiaan 3 päivää myöhemmin, jos ei ole saatu vastausta. Ja tässä on vähän niin kuin sisäänrakennettuna oletuksena se, että se ensimmäinen viesti on aika suurella todennäköisyydellä jäänyt lukematta siltä vastaanottajalta. Sen takia tämä viesti linkitetään samaan ketjuun. Tässä on ideana, että me muistutetaan sitä vastaanottajaa tästä asiasta, mutta aivan ehdottomasti tuodaan myös uutta arvoa, jotain uutta näkökulmaa siihen juttuun, ettei pelkästään spämmätä sitä samaa sisältöä, vaan niin kuin uudestaan inboxiin. Tässä Höyrymedian keississä myös tuotiin esimerkiksi pari relevanttia referenssiä mukaan. Niitä on aina hyvä nostaa, ne toimii näissä sisällöissä kivasti. Ja varsinkin kun tässäkin oli tämmöisiä vähän tunnetumpia referenssejä kyseessä, niin se aina antaa sitä validiteettia myös sille palvelun tarjoajalle. No sitten on tämä 3. viesti,
jonka idea on se, että palattiin vielä kerran tähän asiaan eri otsikolla ja sitten kokonaan myös uudella viestiketjulla siinä noin 4 päivän jälkeen. Ideana on, että tuodaan uutta dataa, mutta samalla sitten toistetaan se kaikkein keskeisin sisältö vielä kertaalleen, mutta vähän eri näkökulmasta. Ja jos katsot näitä kaikkia viestejä ja mietit niitä, niin huomaat, että kaikissa niissä viesteissä on tosi selkeä call to action, eli niissä pyydetään vaan yhtä asiaa. Eli ei sotketa sen vastaanottajan huomioon, vaan meillä on selkeä yksi juttu, mitä me pyydetään se tekemään. Tässä kampanjassa se asia, mitä me pyydettiin, oli tapaaminen, eli joko etätapaaminen tai live-tapaaminen. Hyvä on myös huomata, että näissä viesteissä ei ole mitään linkkejä mihinkään, ei ole kuvia, ei ole mitään tämmöisiä uutiskirjepohjamuotoiluita tai vastaavia. Se johtuu siitä, että ne viestit menee silloin paremmalla prosentilla perille. Ja lähettämisestä puheen ollen päästään kampanjoiden lähettämiseen, ja kun nämä viestit ja kohderyhmät oli valmiit, niin sitten oli tietysti aika lähteä kampanjoimaan. Ja sen jälkeen me otettiin käyttöön tällainen ohjelma kuin QuickMail, josta me sitten lähetettiin näitä kampanjoita. Tässä on hyvä muistaa, että aina kannattaa hyödyntää semmoista kylmäsähköpostia vartavasten tehtyä ohjelmistoa. Tulokset ovat mitään aika paljon parempia silloin, jos vaikka lähettää omasta CRM:stä. Sitten volyymi on hyvä muistaa säätää sen käytettävissä olevan myynnin resurssin mukaan. Tässä Höyrymedian keississä sopiva volyymi oli noin 50 uutta yritystä viikossa. No sitten saadaan tietysti vastauksia. Ja tosi oleellista on, että jokaiseen viestiin, mitä saadaan, niin vastataan aina ja vastataan tyylikkäästi. No sitten kaupallisesti potentiaaliset liidit, ne halutaan saada nopeasti eteenpäin myynnille ja pitää myös huolta siitä, että jos joku organisaatiosta on jo vastannut, niin ei enää lähetetä viestejä hänen kollegoilleen, koska se menisi sitten vähän spämmäämisen puolelle. Me hoidetaan tätä vastausten käsittelyä frontista. Se on semmoinen ohjelma, missä se on tosi sujuvaa ja ketterää, mutta se ei välttämättä ole oleellinen in-house-käytössä. No sitten päästään kaikkein ehkä mehukkaimpaan, eli kampanjan tuloksiin. Näistä 539 yrityksestä 34% meille vastasi, eli 182 yritystä vastasi meille. Vastauksia saimme yhteensä 204 kappaletta, eli osasta yrityksistä saatiin useampi kuin yksi vastaus. Näistä vastauksista 53% oli kielteisiä, eli asia ei kiinnostanut tai ollut ajankohtainen. Näitä oli siis yhteensä 108 kappaletta. No myönteinen sävy, eli saatiin vaikka oikean henkilön osoitus tai pyyntö olla vähän myöhemmin yhteydessä uudestaan, tuli 27% vastauksia, eli yhteensä 55 yhtiöstä. Nämä saatiin sitten tietysti kontaktoitua uudella kampanjalla nojaten tähän kollegan osoittamaan introon. No sitten suoria tapaamis- tai tarjouspyyntöjä, näitä kaikkein lämpimimpiä liidejä, niitä me saatiin 20% vastauksista, eli yhteensä 41 kappaletta. Miten nämä sitten on johtanut oikeasti kaupallisiin tuloksiin, niin nämä 41 liidiä tai nämä lämmintä liidiä, niin niistä 70% johti tarjoukseen, eli 29 kappaletta tarjouksia. Nyt näistä tarjouksista tällä hetkellä on closeantunut 24%, mikä tarkoittaa sitä, että sieltä on tullut 7 uutta asiakasta. Ja kauppaa on muodostunut yhteensä 132 000 euroa. Ja tämän lisäksi, koska B2B-myyntisyklit on yleensä aika pitkiä, niin siellä on tarjouskantaa avoimena vielä yli 300 000 eurolla. Okei, loppuu vielä kertauksena oleellisimmat jutut. Kohderyhmän valinta ja sen relevantin sisällön luominen, niin ne on kaikki kaikessa, että voidaan onnistua tämmöisessä kampanjassa. Jos ei ne ole kondiksessa, jos et sä tiedä, että mitä sä oot myymässä, kenelle ja miksi, niin on tosi epätodennäköistä, että sä onnistut yhtään millään teknologialla tai yhtään millään sekvenssillä. Ja sen lisäksi hirveän tärkeää on, että sulla on siellä taustalla systemaattinen prosessi, tämä homma ei jää ajatuksen tasolle, follow-upit lähtee ajallaan, ja että sä oikeasti pääset liikenteeseen näiden asioiden kanssa. Että sitä hienosäätöä kaikkeen sisältöä ja kohderyhmää ja lähetysväleihin ja muihin pystyy kyllä sitten tekemään siellä matkan varrella. Mutta tärkeintä on päästä liikenteeseen. Hei, iso kiitos, että katsoit meidän materiaali. Toivottavasti sä sait siitä arvoa. Mutta jotta hyötyisit ihan maksimaalisesti, niin me tarjotaan nyt rajoitettu määrä täysin ilmaisia 45 minuutin konsultaatioita. Sä voit käyttää tämän ajan esimerkiksi kohderyhmien määrittelyyn, sisältöjen suunnitteluun, prosessin hiomiseen tai sitten miksei vaikka potentiaalisen yhteistyön suunnitteluun. Mikäli sä oot valmis, niin täytä lyhyt lomake, löytyy heti tästä videon alta ja varmista paikkasi. Mikäli katot jossain muualla kuin Hummin saitilla, niin siirry osoitteeseen hum.fi/tuplaa-liidit ja aloita sieltä. Linkki löytyy myös kuvauksesta tai kommenteista. Morjes!